herkka olo. Tää on semmonen aamu kuin hetki hetkeltä ja hengenveto hengenverolta rakentaa itselleen parempaa oloa ja asennetta. Ettei mene semmoisen negatiiviseen ajatuspyörteeseen tai semmoiseen. Ja sitten kääntää koko ajan keskittymisen takaisin itteensä omaan hengitykseen kehoonsa. Päästään vaan koko ajan kaikesta irti luottaen, että kun pitää tehdä jotain, niin tietää, että mitä. Ja luottaa. Luottaa, että tarttuu siihen toimeen. Me päästään nyt hengityksen kautta niin paljon kaikesta irti, että on tilaa niin kuin itselleen. Eli on tilaa ottaa osaa omaan elämään. Toimia silloin kun sitä vaaditaan tai se on hyväksi. Esimerkiksi mä oon nyt kirjoittanut, mitä mä muistin mun unista. Ja se on niin kuin tosi hyvä väline siihen, että pääsee sen niin kuin tavallaan käsittelisi sen kokemuksen pois päiväjärjestyksessä, kun kirjoittaa sen. Kun mä oon kirjoittanut aamujutut, kirjoittanut muutaman jutun, mitä kirjoitan mielellään joka aamu, niin sit mä aloitan tämmösen soittolistan, missä on ne erilaisia meditaatioita ja muuta. Niin nyt on semmoinen aamu, että mä haluan tehdä nää kaikki. Tilannepäivitys. Miltä näyttää mun luonnolliset hiukset, kun on käynyt märillä hiuksin nukkumaan? Ei pyyhe ollut kauan tai mitään. Ne on niin kuin aika vapaassa on kuivu. Niin katsotaan. Tervetuloa mun koti-ilta pianokonserttiin. Jos totta puhutaan, niin tämä joka päivä kuvaaminen on hieman erikoista. Mä en ole tottunut tähän ollenkaan. Mä en yleensä edes ota mitään selfieitä päivittäin. Niin muutamiin päiviin mulla on ollut kyllä semmoinen olo, että pitäisikö mun vaan kuvaa niin kuin kaikkea muuta. Että mä semmoinen niin sanotusti hiljaisempi
taiteellisempi video niin kuin mun kasvojen osalta ja mun itteni osalta, mun fyysisen kehon osalta. Mutta en mä tiedä, onko se sit vaan pelko, minkä yli silleen voi päästä, vai onko se niinku oikeesti semmoinen, mitä kannattaa siis kuunnella, että tai siis totta kai kannattaa kuunnella, että miksi mulla on tämmöinen olo, onko se vaan niinku tavallaan pelkoa, niinku jännitystä. Kun mä kuitenkin haluan tehdä tän joulukalenterin, mun mielestä on tosi hyvä idea, ja mä olin tietyllä tavalla jo haaveillutkin siitä aikoinaan, mutta mä en niinku tiennyt, että se oli just tää asia, mistä mä haaveilin. Mun on vähän vaikea sitä selittää ilman, että mä paljastaisin sen, mistä mä haaveilin, mutta se oli semmoinen, mistä mä haaveilin, oli semmoinen, mitä ei ole kukaan muu tehnyt vielä. Mutta siinä on vähän samantyyppistä ajatusta kuin tässä. Jos mä joskus sen teen, niin sit mä paljastan sen. Ja sit kun mä myös mietin tätä koko kanavaa, että onko tässä mitään järkeä? Miksi mä sitä teen? Kelle mä teen? Mitä mä teen? Mitä jos mä en tekis? Olisiko mulla sit enemmän niin kun aikaa jollekin, mitä mä haluan enemmän tehdä, ja tekisikö mä sitten sitä enemmän? Toisaalta loppupeleissä silloin, kun mä oon ollut vaikka koulussa, työharjoittelussa ja kaikkea, niin silloin mä oon niin kuin vielä enemmän saanut aikaa tavallaan. Et mä oon kirjoittanut sit öisin ja sit niin kuin tehnyt, alkanut tekemään niitä videoitakin enemmän. Nyt on sillä saavuttanut sen, mitä silloin niin kuin mihin pyrki. Tämmösen niin kuin hitaamman elämäntyylin. Et on aikaa sillä oikeasti niin kuin monen päivän prosesseja tehdä. Ja niin kuin isompi luovi prosesseja. Ja aikaa meditoinnille. Niin kuin tänäänkin onneksi mä otin sen. No sanotaanko tunnin. Et meditoin tunnin. Mä jossain vaiheessa nukahinkin vissiin. Se teki niin hyvää. Hyväksyttäköön, että mä oon tämmönen ihminen, joka tarvii sellaista välillä. Mä en tiedä, miksi toi kamera on niinku sillä aika takeinen, kun mä en oo mikään kameravelho. Niin en tiedä oikein, miten ratkaista teki juttuja. Ainakin valoi voi yrittää tälleen niinku leikitellä. Kiitos, että ootte ollut mun konsertissa. Pienestä tällaista cottagecore vibes. Tänään mun pitää tehdä kaikki semmoisia juttuja, mistä mun tulee tosi hyvä ja lämmin ja täyteläinen olo. Tällainen huolta pidetty olo. What is the car? What is the car? Se on homiaura.